Ei harrasteta pornoa julkisella. Se vaan on apua. Tämmöinen, kun tulee muutama tonni. No niin, mut jos se vähän Noniin. tulee esiin. Kalit mulle. Kiitos. Kuka ei katso tänne päin nyt kun mä tiedän. Katsokaa tänne! Moi. Me mennään kuvaamaan muitakin, no niin. Kävele. No minä voin mennä kuvaamaan. Ei saa mennä. Hei, te ehditte kuvaamaan oikeesti siis koko päivän aikaa. Kuva. Hei Venä. Tää on se saunapuoli. Täällä on kaikki saunalaiset. Nappera! Welcome to the... Tässä ei oo nyt mitään. Ei saanut videota häveessä. Jee, nyt kaikki on täällä! Yes! Sauna! Sitä kossia yksin Seuraavasta kotona. Sauma miltä se. Mä olin kuumaa. Älä tunne. Jäähditä sitä. Toi on ihan törkeetä. Oo. Ei. Onko se video? On jäänyt. Ja ilman... Anna kommenttia. Okei. Onks nää hyviä? Täällä vaan kuuma. Ei taas! No mä voin raiskata tässä kombossa. Ei tiedä. Ja sekä karjuntaa. Miksi me kyötät? Verna, olet idiootti, jos katsot tämän. Vielä tän YouTubeen ja laitan Vernalle. Miksi sä tullut tänne? Hemmetin Pelimies. pelimies. Anna kommentti. Sano keksille jotain. Enkä sano. Se on video. Sillä ei oo mitään sanottavaa keksi. Keksi mä rakastan sua. Koko. Disco poko. Tingalingaling. Kylmässä. Täynnä lunta. Ja täällä on kylmä. Jei. Minä voin lämmittää sinua. La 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 la. Istuuko takaisin? Tyyppi, jonka nimi on Whitney Houston. En tiedä kuka se on, mutta se on kuollut tänään. Niin on. Ei Tänään on kiinnosta. kuollut. Hiljainen hetki. Ei kaata. Ei kaata. Samaan aikaan. No niin. Mitä sä sen läpi? Kun toi yksi ahdistelua tossa. En mä vaan. Pastilla. Kolme.